Jokerit ja Ilves kohtasivat Helsingissä. Ensimmäinen erä, tappelun nujakointia ja kiihkeyttä. Janetski runtaa Mesiöriä, kiekko Ilvekselle. Luovi, Jalo ja Sami Lehtonen. 1-0. Hämäläinen tuo kiekkoa. Jokiharju. Ja maalin edustalla Petri Varis ronkkii tasoituksen 1-1. Mun mielestä Ilves, eka erä Ilves oli yllättävän vahva, mutta mun mielestä Jokerit oli aika hermostunut. Toinen erä oli ihan Jokereiden, ne sai hyvän hengen päälle siinä. Ja kyllä se näkee, että oli nälkäisiä, että varmaan on jotain hampaakolossa viime vuodesta. Ja niin olikin. Samalla hetkellä, kun Ilveksen pahapoika Fredriksson pääsee jäähuaitiosta, iskee Timo Norppa. 1-0 Jokereille. Ja jatkoa seuraa heti perään. Juha Jokiharju tekee Variksen esityöstä 3-1. Ottelu onkin ratkennut. Kolmannessa erässä Kari Martikainen laukoo 4-1. Tässä Immonen jatkaa Saarikoskelle. Tämä Törmäselle 5-1. Loppuluvut 6-1 tekee Erik Hämäläinen. Teemu Selänne oli aikanaan joukkueen henkinen johtaja. Onko nyt löytynyt uusi? Mä uskon, että siellä on aika paljon sellaisia johtajatyyppejä, jotka haluaa ottaa pienen isomman roolin tuossa joukkueessa. Se on aina hyvä. Että mitä enemmän niitä on, niin sen parempi. Löytyykö Jokereista NHL-kelpoisia pelaajia? No ei, kyllä siellä on tietysti on Lindian hyvä ja Säilynä hyvän ja Varis on erittäin hyvä. Janeskikin pystyisi pelaamaan NHL:ssä. Et en mä niinku usko, että suomalaisessa kiekkoilussa, niinku, suomalainen kiekkoilija kun tuli NHL, niin en mä usko, että se mitään niinku pelillisesti jää paitsi jo. Kumpi voittaa tänään? Jokerit. Kumpi tänään voittaa? No Ilves tietysti. No mikä sen ratkaisee? No Ilves on parempi. Täkään se pelattu peli on jo. Oot sitä minä. Joo, vaikka on Ilves fani henkeä vereen, mutta näin on asia. Täytyy tunnustaa. Tappi. Pikakalluppi hallin käytävillä ei oikein lupaa hyvää teidän puolesta tänään. Mitä uskot itse? No sille ei varmaan hirveästi merkitystä, mitä joku Pekka Mäkinen ajattelee tuo käytävillä, että nämä 20 tukkoa tässä, kun uskoo voittoon, niin silloin ollaan tosi vahvoilla. Ei auta pelkkä usko, vaikka Ilves pääsee pelaamaan ylivoimaa. Juha Ylösen istuessa 2 minuuttista. Otakari Janetski pääsee alivoiman läpi ajoon, mutta Mika Manninen Ilves maalissa kestää. Ari Sulanderilla on toisessa päädyssä huomattavasti rauhallisempaa. Ilves on avauserässä yllättävän heikko. Harhasyöttöjä tulee tilastojen mukaan peräti 22 ja näistä iskee myös Jokeri. Näin Juha Ylönen iskee 1-0, kun peliaika on kulunut 15.09. Erän lopussa Jokerit pääsee pelaamaan ylivoimaa Derek Laxdalin jäähyn ajan. Jali Wahlstedt nousee röyhkeästi Mannisen eteen ja tekee etunurkasta jo 2-0 numerot. Tämä on tilanne myös erän päättyessä. No Hannu, oliko Jokerit niin vahva kuin arvasit odottaa? No kyllä me ollaan liikuttu mun mielestä semmoisen pelaamisen ylärajoilla, vieraspelaamisen ylärajoilla. Tää on ollut hyvä alku. Työtä on tehty. Työtä on tehty ja siihen tämä playoff-pelaaminen perustuu suurimmalta osin, koska peli on harjoiteltu kauden aikana siihen muottiin, mihin se pystyy harjoittelemaan. Että se on työmäärästä kiinni vaan. Ja Jokerien työnteko ei lopu toisessakaan erässä. Tässä hyvä esimerkki siitä, miten tilanteet pelataan loppuun. Mika Manninen luulee torjuneensa, mutta Juha Linto on paikalla ja tekee 3-0 Jokereille vähän ennen toisen erän puoliväliä. Loppuerä on taktikko Aravirran juhlaa. Ilveksen rynnistykset vaimennetaan ja niin kolmanteen erään mennään 3 maalin vierasjohdossa. Päätöserässä Ilves ei suinkaan luovuta. Timo Peltomaa nousee voimalla omalla laidallaan. Syöttöketjun johtaja Mattilalle, tämä Laxdalille, lukemat 1-3 ajassa 43-55. Lopussa Jokerit tekee vielä 1 maalin, jolla se varmistaa itselleen 2-0 johdon näissä puolivälierissä. Menee tolpan kautta maaliin. 2-1 Jokereille. Ilves ei kuitenkaan hellitä. Mesös, Mattila ja Alberi tekee jo 2. maalinsa ottelussa. Ensimmäinen erä päättyy näin 2-2. Toinen erä oli maaliton ja kolmattakin on pelattu jo reilut 12 minuuttia. Mattila saa kiekon, syöttää Peltomaalle, joka napauttaa Ilveksen 3-2 johtoon. Jokeriaikalisän jälkeen ottelusta on jäljellä 6 sekuntia. Viimeinen mahdollisuus tasoitukseen valuu kuiviin, kun Mattila täräyttää kiekon kohti Jokerimaalia. 3-2 voitollaan, Ilves saa vielä jatkomahdollisuuden. Tarjoaa. Erän puolivälissä Timo Norpan työ kuitenkin palkitaan. Esiin nouseva Janne Niinimaa tekee 1-0 Jokereille, kun pelikello näyttää aikaa 10.20.
Näin Norppa harhauttaa Ilves-puolustuksen ja Niinimaa tykittää takaa. Erän loppupuoli oli selvää vierashallintaa. Tammi joutui torjumaan 10 kertaa, Sulander ainoastaan 3. Timo, jokereiden peli kulkee. Oliko tyytyväinen omaan panokseesi? No tietysti meidän kenttä sai tehtyä ainokaisen maali, että siinä mielessä on tyytyväinen. Onko sinun oma roolisi tuossa enemmän puolustusvoittoinen vai nimenomaan hyökkäyksissä? No kyllä meillä kaikki menet 5 hyökkää, 5 puolustaa. Toisen erän alussa Ilveksellä on muutama hyvä tilanne ilman tulosta, mutta sitten iskee jokeri. Maalin sysää säilynoja Juha Jokiharjun nappisyötöstä. Eikä aukea kotijoukkueen peli jatkossakaan. Vajaat 3 minuuttia ennen erän päätöstä Otakar Janetski nousee vahvasti, laukoo maskin takaa ja Tammi on voimaton. Näihin 0-3 lukuihin päättyy myös toinen erä. 3. erä aloitetaan tiukalla väännöllä. Kiekon kaivaa esiin numero 9 Hannu Henriksson, veto maalille, jossa Sinisalon maila on välissä, kaunis 1-3 ajassa 42-25. Takaa jo katkeaa kuitenkin jokerien 1-4 osumaan, joka lopullisesti ratkaisee ottelun. Antti Törmänen teki vielä loppunumeroiksi 5-1, jokerit siis välieriin. 4. välieräjoukkue selviää huomenna Ässien ja Tapparan 5. ottelussa.